Morjesta vaan kaikille. Nyt on tullut se hetki, että korkataan 100 tilaajan subibisse. Maistellaan vähän miltä se maistuu ja pistetään kasvihuonekausi pakettiin. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Eli lähdetään tästä 8 yöksi Uudenkarheella teltalla metsää viettämään vähän sadonkorjuujuhlia ja katsotaan, onko tuosta mun uudesta Luxen kuplateltasta oikeastaan niin kuin meikäläisen uudeksi suosikkiteltaksi. Tällä kertaa mulla on tavaraa niin paljon mukana, että moottorikuljetus on ihan ehdoton tähän hommaan. Ja nyt ei todellakaan olla missään ultralight telttailun piirissä, että ei puntaroida noita grammoja nyt ollenkaan, että tavaraa on nyt yllin kyllin. Teekää siinä sitten, että ei muuta kuin menoksi vaan. Niin, tässä olisikin meikäläisen telttapaikka sitten seuraavat pari yötä. Mun piti tähän reissuun lähteä alun perin tuolla Keestoven teltalla, mutta noin 5 käyttökerran jälkeen se alkoi vuotaa vettä yksi yö. Heräsin siihen, että pää oli ihan märkä ja patjalla oli tullut vettä aika lailla. Ja mä annoin nyt mahdollisuuden Luxen Herkules-teltalle. Katsotaan millainen se teltta on ja mikä se pitää sisällään. No niin, tässä se kokonaisuudessaan se paketti on 14 kiloa, 13 kiloa, mitä se nyt oli sinne päin. Aika monen paketti. Hirvikärpäsiä tänään mulla kaverina täällä vaikka kuinka paljon. Ei anneta häiritä. No niin, eli tässä tulee 3 harmaata keppiä. Nämä on ihan jumalattoman pitkiä. Varmaan joku 4 metriä, tommonen yksi keppi, ellei jopa 5 metriä. Ja sitten 3 mustaa keppiä. Mielettömän painava setti. Tämän teltan tarkoituksena ei missään nimessä olla mikään vaellusteltta, vaan tämä toimii lähinnä niin kuin tukikohtatelttana. Tällaisessa moottoroidussa telttailussa niin tällainen tukikohtateltta niin toimii ihan loistavasti. Paljon tilaa kaikkialle ja mukavuus on niin kuin ihan ykkösluokkaa. Teipä siinä turinat sikseen ja
Pistetään teltta pystyyn. No niin, ensimmäisenä on kriittisintä se, että tiedetään mihin sijoitetaan kamina. Eli täällä on yksi paikka, mistä kaminan piipu saa tuotua ulos. Se on merkitty 2 punaisella rinkulalla. Tai narulla. Taas. Mistä me löydetään? Ihan löytyy. Eli se suu, mistä kamina tulee ulos, on juuri tämä kolmiomallinen vetskari. Ja sillä pohjassa on 2 punaista tällaista rinkulaa. Se on hyvä merkki. Ja se on yhden ulko-oven edessä. Ja ulko-ovia on 3 kappaletta. 3 kappaletta. Eli kamina tulee tuohon ja muut ovet sitten tuonne. Sanovat, että tää on yksi niitä telttoja, mitä niinku mielellään kyllä 2 pystyttäisiin. Mä olen tän yksin kerran kasannut ja voin olla ihan samaa mieltä asiasta. No niin, paketin mukana tulee tietysti pohjakangas. Tänne reunoihin vaan kiinnitetään klipsit. Snap! No niin, nyt on saatu teltta pystytettyä ja aika katsoa sitten tää olut homma. Mites tää meni sitten. Tässä meillä on se niin sanottu keki. Täällä on hiilidioksidipullo, jossa on omat painemittarit, joka säätää sitä paljonko painetta menee tänne. Tällä hetkellä mulla on tähän laitettu 6 baaria, mikä on aika reilu paine tuonne astian sisälle. Ja hiilidioksidi menee tästä sisään ja sitten itse olut tulee täältä ylös hanasta. Hyvin simppeli, ei mitään ihmeellistä. Tee muuta kuin tuumasta toimeen ja katsotaan millaista tuotetta sieltä tulee ulos. Oi, aika kova paine. Ihan menee vaahdoksi. Vähän ylimääräisiä paineita ulos tosta venttiilistä. Siellä on tänään ollut aikamoisessa keikutuksessa tää keki. Se on mennyt siellä kaikki ihan sekaisin.
kaikki sakka, mitä siellä pohjalla pikkasen jää elävää hiivoa sinne. Ja se on nyt sekoittunut tuohon ihan täysin. Et jos se siinä on taas päivän seistä, niin siitä tulisi ihan niinku läpinäkyvää, mutta eipä tuokaan nyt huono ole. No niin, otetaan tää tämmönen pieni aperitiivi, niin kun ruvetaan tuolla teltan suojissa vähän kokkailemaan sitten, niin ei muuta kuin kippistä. Ai. Uhuhuhu. No nyt on kyllä jumalten juoma. Oi. Hyvin metsäinen. Siinähän tuli laitettua vähän savumallasta tuohon joukkoon, niin siinä huomaa semmoisen pienen savuisuuden. Sitten se kuusenkerkkä potkii sieltä perään heti se savuisuuden jälkeen. Ja sitten on vähän semmonen sitrushedelmä siinä joukossa. Hyvin hento, mutta sopii. Otetaan pikkasen lisää. Pikku aperitiivit tohon noin. Oi. Kaunista. Jos asia alkoi kiinnostamaan, niin pistää vaikka linkkiä loppuun ja sieltä löytyy sitten kyseiseen kaveriin resepti. Eli 100 tilaajan spesiaali bisse. Joo, oikein herkullista. Niin, tänäänhän on Suomen ladun haastama, onko se nyt 5. kerta, nuku yö ulkona viikonloppu. Tää homma kuittautuu siinä samalla. Ja muistetaan se, että mä otin vaan yhden oluen mukaan. Yksi vaan. Eipä siinä. Jotta saadaan ruokaa tehtyä, niin meidän pitää lähteä hakemaan kasvimaalta perunoita. Saadaan valkosipuliperunat tehtyä. Eiköhän lähdetä hakemaan muutaman pottu. No niin, aletaan lähestyä tässä kovaa vauhtia perunamaata, josta joku vähän väitti, että tuskin kasvaa yhtään mitään. No, mutta otetaan selvää, kasvaako siellä jotain. Hetkonen. Mitäs nää? Pottua mä se istutin ja näköjään pottua mä tuun saamaan. Mä nyt ajatellut ihan tällaista. Oi vitsi. Oi. Mitä? Tässä on ilmeisesti... Tässä on jotain ilmeisesti tämmöstä niinku... Tuskin kasvaa yhtään mitään vihreitä tällaista ihme persoa. Mitä tää on? Aika pitkäksi kasvanut kyllä. Vahva on. Hetkonen, tässä on kyllä tää toinenkin rivi, mikä mä istutin. Ihan on tyhjä olosta. Täällä näin. Tuli hirveesti. Mikä tossa? Kato. Pottu löytyi. Ei vitsi. Pottu löytyi. Ei, näitä on enemmänkin täällä. Tossa on yksi. Joo. No niin. Kuka sanoi, ettei pottua kasva? Kasvaahan se. Kattokaas. Pottua. Taitaa olla jopa ihan
1 tähden pottua. Oi. Oh. Oi vitsi. Tossakin. Oi. Nyt on kuule sadokorju. Hyvin on kasvanut pottu. Vitsit sikseen. Katsotaan täältä, miten täällä on kasvanut tää peruna sitten oikeastaan. Mikäs tää? Rikkaruoho. Tuosta noin. Ensimmäinen ylös. Saadaanko me valkosipuliperunat tänään tehtyä? Katsotaan. Siinä on ensimmäinen. Kyllä. Iso. Nää on varmaan niitä niin sanottuja tuskin kasvaa mitään perunoita. Oi, tää olikin oikein iso saalis tosta. Kyllä näissä hommissa mä sanoisin, että ihan sama mitä ketä tahansa sanoo yhtään mitään, niin uskokaa itteenne, toteuttakaa itteenne, tehkää mitä ihan itse haluatte ja näette parhaaksenne. Älkää antako lannistaa toisten kommentit pätkän vertakaan. Koska tässä maailmassa me kyetään kyllä ihan joka ikinen tekemään ihan just niin kuin itse halutaan. Näin mä näkisin tämän asian. Tässä on todiste. Kyllä se kasvaa. Itse tehtyjä pikkulissikurkkuja. Siellä on aika hyvä chili joukossa ja pikkasen etikkaa ja sokeria tietysti. Sitten tässä onkin meikäläisen ylpeyden aihe. Itse tehtyä chilisoosia. Ghost chilistä, Batiologia. Plus kaikkea muutakin chiliä sen joukossa. Että sanoisin, että perus Scorpion soosit ynnä muut niin jää kakkoseksi tälle kyllähän mennen tulle. Hyvä ja riittosa. Teltassa on kyllä sitten tunnelma. Mikä se parempi kuin ruoka liedelle ja lämmintä piisaa. Ai.
Vähän voita lisää. No niin, siinä olisi Black Angus, burgeri ja valkosipuliperunat ja kuusenkerkkä eile. Ei muuta kuin bon appetit! Kiinni vaan. Olipa hyvä ateria. Tuhti ja hyvä ateria. Ennen kaikkea hyvää olutta. Sen päälle on hyvä lähteä pikkasen unten maille ja nukkuu oikein hyvin. Tee muuta kuin hyvät työt ja nähdään huomenna. Huomenta. Kello on 7:20 aamusta. Lämpötila on joku 7 astetta. 10 astetta. Sitä paikkeilla. Vähän viileä. Kyllä sitä niinku aika monesti tulee nukuttua aika lailla koiraunta näillä tämmöisillä pikkuretkillä, että ei ne missään nimessä niinku oman sängyn verosia öitä, mutta on nää nyt ihan jumalattoman hauskoja ja kivoja öitä viettää luonnossa. Se on varmaan joku alkukantainen juttu, että vähän semmosella koiraunella niinku nukkuu ja tossakin tuli jonkin verran luonnon ääniä kuunneltua viime yönä, että
Kaiken maailman rapinaa kuuluu ympäriinsä pusikkoja. Ei muuta kuin tulet kaminaa ja vähän aamupalaa tuohon virittää. Siitä lähtee lohikeitto kypsymään. Alkaahan tässä jo kuvan nälkää olekin.
Koko viime yö satoi vettä. Tässä on nyt aamukahvit juotuna ja aamupalat syötynä ja odottelee, että vesisade hiukan laantuisi, niin tässä sopii laittaa tavaroita kasaan ja lähteä sitten kohti arkiaskareita. No niin, nyt olisi 2 yötä sitten nukuttu Luxen Herkules-teltassa ja kokemukset siitä on ihan erittäin hyvät, että kyllä tästä on ehdottomasti niinku suosikki tukikohta teltaksi meikäläisille, että tää on se mitä varmasti tuu jatkossa roodailee mukana, mihin se nyt saa sitten vietyä, että se painaa aika paljon, niin se vaatii todennäköisesti aina sen moottoroidun kuljetuksen, mutta mielettömän hyvä teltta, tykkään kyllä. Hyvä hankinta, suosittelen. Ja tää reissu nyt sitten päättyy, 2 yön reissu päättyy tällaiseen märkään syksyiseen keliin ja arvoin tästä pikkuhiljaa pakkaille tavaroita ja lähden kohti kotia. Ei muuta kuin kiitoksia kun kattelit ja ensi kertaa. Se on morjes. Satokausi on aika lailla ohi tässä kupissa. No, mutta ei juoda liikaa, ettei taas siellä joku pahota mieltänsä.